Vuodesta 1946 lähtien Koillis-Satakunnan sähkö on valaissut tulevaisuuden tietä tarjoten varmaa sähköä ja ystävällistä palvelua. Juuremme ovat syvällä alueemme maaperässä. Täältä levitämme valoa ja energiaa jokaiseen kotiin. Sähkö on osa jokaisen ihmisen arkipäivää ja siksi me panostamme erityisesti asiakaspalveluun ja vuorovaikutukseen. Hyvä, kiitti. Hei. Jokainen työntekijämme välittää sähköä, joka luo elinvoimaa ja yhteisöllisyyttä. Toimintamme muokkautuu jatkuvasti muuttuvan maailman mukana. Kehitämme aktiivisesti toimintaamme ja otamme käyttöön uusia tapoja tuottaa energiaa. Uudet innovaatiot ja kestävä kehitys ohjaavat tekemistä. Olemme sitoutuneet ympäristöystävällisiin energiaratkaisuihin, jotka takaavat puhtaamman huomisen meistä jokaiselle. Paikallisuus, vastuullisuus, yhteistyö ja yhdessä tekeminen ovat toimintaamme ohjaavia arvoja. Lähes 80 vuoden kokemus tarjoaa vahvan pohjan kasvulle ja kehitykselle. Me teemme kaikkemme kestävän ja vastuullisemman tulevaisuuden puolesta. Jokainen pieni teko, jokainen innovaatio ja jokainen yhteisesti jaettu kilowatti on askel puhtaampaan tulevaisuuteen.